Juuso Haal, kauden viimeinen harjoituspeli ohi. Kerroppas mietteet tämän päivän koitoksesta. No vaikea oli käyntiin lähtö, liekkö sitten ympäristönvaihos leiriltä, lievä väsymys vai mikä, mutta 30 minuuttia niin käynnisteltiin koneita ja KK vei välillä jopa aika selkeästi peliä, mutta että päivän tai illan iloisin aihe oli se, että pelin sisällä pystyttiin parantamaan. Tehtiin kiihtyvä suoritus ja saatiin lopussa vielä tulosta aikaa. Iloaihe oli myös se, että alivoimalla oltiin erittäin luotettavia. Tarjottiin siinä vastustajalle vielä mahdollisuutta kolmannessa erässä kuuden ylivoiman minuutin merkeissä, mutta pystyttiin ne hoitamaan hyvin ja puristettiin sieltä sitten tasoitus ja puristettiin vielä jatkoaikamaaliin. Ja se mukavampi on voittaa näitä pelejä kuin hävitä. Kiitos.